Onko sun hiukset kuivat, mutta sä käytät öljyä säännöllisesti? Mitä jos sä käytät sitä öljyä väärin? Tiesitkö sä, että öljy blokkaa kosteutta? Öljy ei usein itsessään kosteuta. Eli jos sä laitat kuivaan hiukseen öljyä, niin silloin se öljy, minkä sä laitat kuivaan hiukseen, lukitsee sen kuivuuden sisään sinne hiukseen. Se blokkaa ulkoa tulevaa kosteutta pääsemästä hiukseen sisään. Kun taas, jos sä laitat kosteisiin, kosteutettuihin hiuksiin öljyn, niin silloin se öljy lukitsee sitä kosteutta sisään sinne hiukseen. Eli seuraavan kerran, kun sä käytät öljyä, niin varmista, että sulla on siellä alla jätettävä hoitoaine tai kiharavoide tai joku tuote, mikä ei ole öljy, mitä sä tykkäät käyttää hiusten kosteutukseen. Ja sillä, että hiukset on oikeasti tosi kosteet. Mahdollisesti muotoilutuote päälle, mitä haluat käyttää, ja sitten viimetteenä se öljy siihen hiuksen pintaan, pituuksiin ja latvoihin. Ja sillä tavalla sä saat lukittua sen kosteuden sisään sinne hiukseen. Sun hiukset pysyy elastisina ja joustavina ja kosteutettuina.